mutta aloitetaan meidän matkaviikko maanantaista. Hypätään suuren kaupunkijunan eli metron kyytti ja lähetään maanantaina metrolla kuljen. Maanantaina metrolla kuljen. Tää metro on ihan kiskot ja laulut hiukan kieluttelet ja välimenemällä kynnolle välin maan allokin. Ensin on maanantai ja sit tuli tiistai ja mitä kaikkea päivä sitten mahtuukaan. Maanantaina metrolla kuljen, metrolla kuljen. Ja tiistaina hyppään ratikkaan, no hyppään ratikkaan. Keskipäivän puolella poljen, pyörällä poljen. Ja torstaina autolla ajassaan, no autolla ajassaan. Keiltä nousen junaan, nousen junaan. Lauantaina rakettiin, lauantaina rakettiin, joo. Ja sunnuntaina myöhäsi käyntiin, siellä pakettiin. Sunnuntaina myöhäsi käyntiin. Lentopostina kotiin. Valmiina. 1, 2 ja 3.